Tervetuloa Radio Finlandian kuuntelijat taajuudelle 102,6 ja nettiin radiofinlandia.net ympäri maailman sekä myöskin Finlandia TVn katselijat. Tänään on kahden radion yhteislähetys täältä iskelmäbaarista Vuonserolasta ja tällä kertaa ei ole Jarikoon pitkä illallinen, vaan pitkä lonkero. Kyllä. Ja tämä on yhteislähetys siis Radio Finlandia ja Happoradio. Tervetuloa Aki ja tervetuloa Markku. Kiitos, kiitos. Oletteko pojat aikaisemmin käynyt aurinkorannikolla keikoilla? Ollaan itse asiassa tässä samassa baarissa käytiin, onko sitä nyt 1,5 vuotta varmaan. Eli melkein silloin avajaisten jälkeen. Varmaan se niin. Se oli aika nopsaa sen jälkeen, joo kyllä. Joo. Minkälainen keikkarintama Suomessa tällä hetkellä on? Elääkö Suomessa musiikilla? Jotkut elää. Itse ainakin yritän elää. Kyllä sillä siis sanotaan näin, että jos jaksaa paukuttaa keikkaa ja tehdä sitä murehtimatta kilometrejä tai perhe-elämää, niin kyllä sillä pystyy elämään, itsensä elättämään, ehkä jopa perheensä. Keikkamäärä on kuitenkin joskus noista huippuvuosista, ne on laskenut aika paljon. Eli riippuu vähän kenellä, ei meillä ole. No ei, me tehtiin viimeisen levyn jälkeen joku 130 keikkaa ja on se nyt enemmän kuin niin, monta vuotta siinä meni. Reilu vuosi. No yli 100 tuli sinne vuoteen. Mutta se on siis yleistrendistä. Tällä hetkellä se on rockbändille 130 keikkaa reilu vuoteen on tosi kova määrä. Ja sitä ei voi edes verrata siihen, mitä sanotaanko vaikka meitä vähän vanhemmat kollegat, vaikka sanotaanko Neljäruusuo-yhtiö, mitä teki jossain tuossa 80-luvun loppupuolella, 90-luvulla, koska he teki 200 keikkaa vuodessa. 25 keikkaa. Niin että ne ajat on ohi, jolloin tiistai-keskiviikko-iltaisin pystyisi niin kun järjestämään kannattavia keikkoja. Ja keikkapaikkoja on paljon vähemmän. Et siis kollega A.V. Yrjänä CMX-yhtyeestä silloin, kun muistan. Lähti muuten 3 viikkoa sitten pois täältä käymään taas Suomessa. Hän käy täällä. Kirjoitin just silloin muinoin Facebookiin, että 107 keikkaa tuli nyt vuoteen. Ja se niin kuin, että anteeksi, mutta missä helvetissä täällä on 107 keikkapaikkaa. Niin. Sitten joutui sanomaan, että kyllä sinut samat paikat kierretään jo 2 kertaa. Että no. Se on aika rankkaa. Live-musiikki on jotenkin ihmiseltä karannut käsistä ja sitä ei välttämättä. Ja mä en tiedä, te olette olla toista mieltä, että mä en laittaa sitä välttämättä taloudellisen taantuman syliin, välttämättä kaikkea. Onko siinä myöskin niin, että tänä päivänä sitä suoletaan netistä, sitä somesta, sitä suoletaan joka paikasta? Ihan varmasti vaikuttaa. Siis, no ensinnäkin se, että tarjontaa on jo sen puolesta niin paljon, että on artisteja ja niin kuin bändejä ihan järjetön määrä, varmaan enemmän kuin koskaan. Musiikki on helpommin saatavissa kuin koskaan, mikä tarkoittaa tavallaan sillä, että esimerkiksi kappaleiden elinkaari voi olla paljon lyhyempi. Jos tulee hitti, niin se on 2 kuukauden päästä unohdettu. Sillain, niin kuin, ei se entisaikaan ihan niin kuitenkaan mennyt. Ja kyllä se varmaan vaikuttaa myös siihen, että niin kuin keikkailevia bändejä, paljonkohan niitä on tällä hetkellä Suomessa, en osaa mitään sanoa, mutta tarjonta on niin paljon, että sitten niin väkisinkin niin kuin ihmiset eivät mene niin helposti sinne keikoon. Niin, siinä on toinenkin asia, myöskin ihmisten urautuminen jo nuoresta pitään työelämään ja tehdään pitkää duunipäivää. Kaupassa käydään joskus kello 19, kello 20 ja mennään kotiin ja aletaan syömään niin kuin etelä-eurooppalaisetkin syö paljon myöhemmin. Niin, no itse olen perhe-elämä, mutta silloin ei lähdetä enää. Niin. Mä oon sen verran vanhempi kaveri kuin te nuoret miehet siinä vieressä, niin minä muistan sen, kun mentiin arkilta, niin jo ravintolaan kello 20. Keikat alkoi 21. Kyllä. 21.30. Lähdettiin ihmisten aikoihin pois ja päästiin nukkumaan. Mitä mieltä te olette muuten siitä, että ajatelkaa sellainen alkuilta keikka, voisi tulla aivan erilainen yleisö, joka pääsisi aikaisemmin kotiin ja lähtee niin kuin nukkumaan ja valmistautumaan seuraavaa työpäivää? No tästä on paljon keskusteltu ja hyvin harvoin se on itse asiassa bändin toive soittaa kauhean myöhään. Et se tulee aika usein sitten baarin tai järjestäjän toiveesta. Ja sitä me on monta kertaa mietitty, että siis ihan tietysti meidän kavereiden kanssa, jotka tekee
muunlaista työtä, niin puhuttu siitä, että kyllä he mielellä lähtisivät vaikka niin kuin arkikeikoille, lähtisivät katsomaan maksukykyä, halua olisi, mutta jos pelkästään se, että jos keikka alkaa kello 23 arkena, niin sä oot 01 yöllä vasta nukkumassa. Mutta jos se keikka jos silloinkaan. Ja jos se keikka alkaisi, sanotaanko 20-30 arki-iltana, niin sä olisit ennen puolta yötä nukkumassa seuraavana päivänä töihin. Ja tästä on paljon puhetta, mutta tässä tavallaan se, mikä tässä taistelee, on se, että mitä myöhemmin se keikka alkaa, niin sitä enemmän järjestäjä saa kenties alkoholimyyntiä tai jotain muuta. Se on sitten taas kierre, kun mennään niin kuin Pohjanmaalle yökerhoon, missä niin kuin jengi vetää niin kuin pohjia niin sanotusti. Juuri. Sillä, että ne lähtee vasta sieltä bileistä niin kuin 12 aikaan kohti sitä yökerhoa. Ja sitten taas sen takia keikka soittoaikoja siirretään myöhemmäksi ja jengi tulee entistä myöhemmin. Niin. Mutta tämä kierten katkaisuhan voisi olla myöskin se, että he lähtisivät aikaisemmin. Kyllä. Sinne homma. Ne on harvat artistit Suomessa, jotka pystyvät. Ismo Alanko teki sen, että se ilmoitti jossain vaiheessa, kun hän teki sen muutama vuosi aikaa, niin hän otti kiertuaan, hän otti joka ikinen keikka, oliko se 21.30 vai niin, mikä se oli. Mutta hän ilmoitti, että ihan sama, riippumatta onko yökerho, onko mikä tahansa happeninkin, niin kyllä 21.30 alkaa keikka. Hän oli riittävän tavallaan arvostettu ja kunnioitettu artisti, jolloin hänen fanit, jotka tuli katsoa hänen keikkaa, niin oli siellä paikalla siihen kelloaikaan. Toi jos mutta siitähän ei ole kuultu itse jälkikäteen, että miten se meni. Niin vaikuttiko se lipun mihin? Olisi kiva kuulla, miten on Kauhajoella ollut porukkaa. No, mä oon joskus Suomessa tehnyt jonkun verran itse erilaista keikkaa kuin te, mutta mun myöhäisin keikka alkanut 01.30. Joo. Siis se on ihan... Meillä on 10:50 on viimeisin, mitä ollaan noustu lavalle. Se oli Suomi-popin tämmöinen... Valomerkkiin loppui meidän 20-minuuttinen keikka. Silloin. 20 minuuttia kerittiin soittaa valomerkkiin, 3:30 loppuun. Siellä oli ilmeisesti vähän myöhästymisiä. Useampi bändi, me oltiin viimeinen esiintyjä siinä kuuden bändin kattaukseen. Se vähän venyinen aikatauti ja muuta, mutta onhan se silti... Laivoilla tulee näitä hauskoja, että soittaa aika 2:15. Mutta jos mä ajattelen ihan perus Pohjanmaan baaria, niin on meillä ollut kans jotain, siis niin kuin varmaan 1:30 on ollut varmaan ihan semmoinen, missä ei ollut mitään muuta syytä kuin, että baari on pyytänyt. Tämä oli Pohjanmaalla, missä minulla oli 1:30. Ei mitään syytä, paitsi kyllä. Se, että se oli ainoa baari, mikä on auki 4 saakka, kyllä. Ja muut baarit tyhjenee 1:30. Niin, ja sitten tulee siinä kunnossa, että se on ihan sama, onko siellä ketään. Juuri no, ja vaikka rammarin soimaan ja levyt soimaan. Meidän alkaa bändikin olla siinä vaiheessa siinä kunnossa, että se on ihan sama, mitä siellä tapahtuu. Mutta se on ihan totta, siis siinä käy juuri näin. Silloin tulee tavallaan se, että joku ihminen maksaa 15€ lipun, tulee sisälle, eikä muista siitä tapahtumasta enää yhtään. Niin ei se tiedä, onko se ollut missään keikalla edes. Juuri näin. Ja tavallaan sitten taas, tietysti mekin pitkällä aikavälillä, me halutaan uskoa siihen, että se meidän live-esiintyminen on sellainen kokemus, että siitä ihminen saa hyvä fiiliksen ja saa sille lipulle vastinetta. Ja totta kai yhtä kautta nämä ihmiset, sitten osa niistä voisi tulla niin kuin meidän bändin todellisiksi ystäviksi. Niin. Mutta eihän se, että jos ne keikat alkaa tuollaisen aikaan, ihmiset on ihan päreissä, niin kukaan muista sitten keikasta. No ainoa, mikä ne muistaa, on ne nostanut teepaidon siitä myymälästä, se on taskussa. Se on taskussa aamulla, että mistä mä tän on. Hyvässä oli, kun se on tussilla sotattu nimmari käteen, niin miettii, että mikä helvetti toi. Mutta mitä kun nyt olette mieltä, olen lukenut tuosta nyt, kun Rollarit kävi Kuubassa. Oletteko lukenut niitä kuubalaisten... En lukenut, näin kyllä tuon jutun, että noin oli tapahtunut, mutta en lukenut. Joo, siitä. Siellä on muutama, jos kuubalaiset tulee sanoa, että olen nähnyt nyt kaiken, minä olen valmis kuolemaan. Mutta se on varmasti heille sellainen fiilis, livenä Rollarit Kuubassa. Eli onko kyllä. Niin, että siis Kuubassa ei ole käynyt siis länsimaisia rock-yhtyä? Ei. Siis niin koskaan. Ei. Joo, on siis itse asiassa, Kuubassa on toi Manic Street Preachers kuvasi siellä 2000-luvun alussa musa-DVD, siis live-keikasta, ja se oli silloin, siis siellä on käynyt 2000-luvun alussa Manic Street Preachers, joka neuvotteli pitkään siitä, ja ne on käynyt siellä yhden kerran, ja nyt tuli Rolling Stones. Joo. Ja siinä on niin kuin käytännössä viimeisen 30 vuoden ajalta länsimaiset keikat, mitä siellä on tapahtunut. Aki, pannaanko myynti Happoradio Kuubaan, kato. Siellä ihmiset saa loppujen lopuksi vetää ranteet auki sen jälkeen ihan varmaan. Jos iskelmavaari laajenee Kuubaan, niin mehän lähdemme sinne kyllä avajaisiin vaikka soittamaan tällä puheella. Ihan totta. Nyt meillä alkoi valotkin päälle paljon kovemmin, mitä oli koskaan aikaisemmin, että tapahtuikohan meillä jotain tuossa... Lonkero nousi päähän. Niin jossa, joo, vai syttykö valot vai? Huomasitteko te saman? Kyllä. Minkälainen on tuleva kesä? Paljon on festareita?
Jonkun verran on. Meillä on vähän harmillisesti, me ei kerätä tehdä levyä julkaista niin kuin nyt keväällä. Et yksi biisi tulee nyt itse asiassa ensi viikolla. Onko se ensi viikko? Joo, ensi viikolla julkaista. Mutta ei kerätä kokonaista levyä julkaista, niin sen takia nyt on vähän niin kuin semmoinen välikesä tavallaan. Mutta kyllä meillä kyllä keikka myy lopasta semmoinen parikymmentä keikkaa saataan sinne. Me tehdään juhannuksesta elokuun puoliväliin ja siihen väliin niin kuin sitten mahdutetaan se parisenkymmentä keikkaa. Ja ajatus olisi se, että jossain tuossa varmaan syyskuun tietämillä tulisi sitten se albumi, jolloin se sitten lähtee niin kuin varsinainen kiertue käyntiin, että sitten tehdään syksy ja kevät klubikiertuetta ja sitten 2017 kesä on varmaan se, milloin pääkesä. Sitten tehdään pääkesä, milloin tehdään sitten taas koko kesän festarikeikkoja. Hei, kuinka pitkään Happoradio on soittanut? Koska oli ensimmäinen Happoradion keikka? Just täytettiin 15 vuotta maaliskuun ensimmäinen päivä. Eli 2001 on alkanut. Missä oli eka keikka? Ravintola La Barre. Kyllä, kaksi keikkaa peräkkäin Joensuussa La Barressa sillä, että se oli Ilosarrock viikonloppu. Mutta se ei ollut virallinen Ilosarrock-klubi, mutta me jotenkin myytiin itsemme 8 päiväksi sinne. Me soitettiin molempina iltoina siellä, niin me voitiin leikkiä, että me ollaan Ilosarrockissa keikalla. Me oltiin Ilosarrockin aikaan Joensuussa keikalla. No, nythän siellä on Ilovaarirockkin ilmeisesti. Kyllä, joo, eikä sitten monta vuotta me siirrytään sille puolelle. Mutta joo, me jos katselin, siellä oli Tommi Läntinenhän oli nyt. Ja Miljoona Sade on. Ja Miljoona Sade on, niin ei ole kaukana. Ei ole kaukana, mutta sanotaan, että meillä on vielä. Ei nyt niin paljon vanhempia ole. Joo, enää 10 vuotta, niin me ollaan Ilovaarirockin puolella. Mutta me toivotaan, että saataisiin vielä parin otteeseen esiintyä Laulu Rinteellä Ilosaarirockin puolella. Mutta olette kuitenkin näitä Pohjois-Karjalan miehiä. Joo. Kyllä, kyllä. Minä olen Joensuussa syntynyt. No, siellä oli itse asiassa mun viimeinen bändi oli Joensuusta. Okei. Okay. No niin. Kaikki soittajat oli sieltä. Lihavaisen Hanski oli rummussa, tunnetteko? Tuttu nimi. Vanha rokkori, silloin, kato 60-vuotiaana vielä perseeseen asti tukka, niin silloin pitää mennä. No niin, se on hyvä. Ja ihan kiva paikka käydä reenaamassa siinä. Se oli siinä torin lähellä, siellä jossain kellarissa, missä käytiin reenaamassa. Joo. Ei ne varmaan muuttunut miksikään, paikat kuulostaa hyvin siltä, että torin lähellä kellarissa mekin ollaan joskus käytetään hammassa. Joo, eli varmaan sama paikka. Kyllä. Mutta te olette nyt kato suuria staroja, niin teillähän on jo omat kauheat. Niin me ei treenata. Te treeni. Joo, nimenomaan. Mä olen kanssa siinä, silloin kun tulee uusi bändi, pitää aina pikkusen reenata. Oletteko te pitänyt olla kasassa samalla porukalla? Joo, no siis meillä tapahtui niin kuin ensimmäinen levy tuli 2003. Ja sen jälkeen tapahtui sitten, että kitaristi vaihtui, mutta sitten siitä eteenpäin ollaan periaatteessa ollut samalla kokoonpanolla, paitsi että nyt me... Viime elokuussa tuli uusi jäsen. Viime elokuussa kiinnitettiin Kosketin soittaja virallisesti. Niin, olihan teillä aina se Kosketin soittaja siellä kellarissa niin kuin maailman mähkipandeilla, mutta nyt te nostitte lavalle. Kyllä, siis Klasu soitti yhden kesän meidän kanssa ja sitten me tehtiin sitä edeltävänä syksynä, tehtiin konsertti sillä kiertoon, missä Klasu oli mukana. Ja niin, ja plus Klasu on soittanut kaiken maailman akustisia keikkoja. Erikoiskeikkoja meidän kanssa, ja sitten se on tehnyt levylle muun muassa Puhu äänellä, jonka kuulen kappaleen, ja se on tehnyt jousisovitukset jo joskus silloin 2008. Ja hän on ollut mukana meidän tavallaan semmoisena ylimääräisenä jäsenenä koko ajan. Nyt jossain vaiheessa todettiin, niin. Kun viime kesä soittiin niin, että hän oli aktiivisesti joka meidän keikalla mukaan, todettiin, että eiköhän nyt kiinnitetään mies pysyvästi. Että sehän on niin kauniskin mies. Me lähdettiin siitä, että nyt tätä kiertelyä kaartelu on kestänyt, kihlaus on kestänyt niin pitkään, että nyt on aika niin kuin ihan oikeasti sitoutua kyllä, pysyvästi. Niin, kosittiin häntä juhlallisesti lavalla kesken keikkaa. Tavastialla viime kesän rundin, edellinen keikka, virallinen keikka, joka on tehty, niin Tavastialla lavalla, niin sitten... Menimme polvilleen ja kosimme häntä. Onko tämä rekisteröity parisuhde vai tällainen... Ei, hän ei ole kyllä firma osakkaan. Ei ole firma osakkaan vielä. Osakkuuteen on vielä matkaa. Okay. Mutta sitten me muisteltiin tämmöinen kuin Metallica aikoinaan, se onko se Trujillo, mikä se basistin nimi, niin hän sai $1,000,000 niin kun liittyy Metallica liittymisestä. Niin me ei ihan siihen, mutta me kaivettiin muistaakseni 72 €. 72 € annettiin sillä lavalla. Se on symbolisesti sama asia. Kuka tätä rahalla tekee? Niin. Juuri näin. Eihän tämä rahasta tehdä musiikkia. Sehän antaa hänelle juuri oikean osviitan siitä, että tässä on 72 €. Niin, tällä pitäisi nyt pärjätä. Tämä nyt on aika jännä, että hän ei joutunut ostaa teille. Se oli tervetulijaislahja. Se tulee sitten myöhemmin. Kyllä se maksun aika tulee vielä. Okei, mennään siihen. Hei,
teidän kanssa on kiva jutella, aika vaan rientää niin pitkään, että joku aika loppuu. Siis nyt on tänään perjantaina, on teillä keikka täällä ja huomenna lauantaina. Kyllä. Vedetään sitten niin kuin iskelmänbaari solmuun, niin sanotusti. Kyllä, muistelen, että viimeksi oli varsinkin se jälkimmäinen keikka, oli tosi hauska, täällä oli kova meininki, toivottavasti, että on samanlainen. Muistan, että silloin hypin tuolla yleisen joukossa punaviinipullaa juotin. Olihan sulla vaatteet ihmisiä päällä? Oli vaatteet päällä, kyllä, ja tarjoilin ihmisille punaviiniä, toivottavasti. Mutta oli hulvaton meininki, ja siis odotamme innolla sitä samaa, ja kun mekään ei ole kauheasti keikkoja soitettu tässä nyt, että nyt on ihan oikeasti tosi kiva päästä niin kuin, tosi toimia. Mikäs se parempi paikka kuin tämä Fuengirola? Joo, mutta aika jännää, kun te tulitte tänne. Tuli tänään kylmä päivä. Eilen oli paljon lämpöisempi päivä. Toivotaan, että se tulee lämpöistä. Olihan täällä yhtä lämmin kuin Suomen kesän lämpöisin. Tänäänkin yhtä paljon kuin Suomen kesän lämpöisin päivä tulee ensi kesänä olemaan. Juuri näin, juuri näin. Tuuli oli vähän. Tuuli on tänään. Ei mitään muuta ongelmaa ole. Tuuli oli kova. Ake ja Markku, oli mukava jutella teidän kanssa. Kiitos. Ja toivotaan hyvää keikkaa ja itse asiassa pitkä lonkeroaika alkaa meillä tässä päättymään. Ja toivotaan hei hyvää jatkoa ja syksyä ja uutta levyn tekemistä. Ja kiitos teille Radio Finlandian kuuntelijat netissä ja ulalla sekä myöskin Finlandia TVn katselijat. Paljon kiitoksia.